Joo, nyt meillä on tässä tätä saatanan Mr. Max paskaa kola. Tää on ihan saatanan paskaa. Pönttöhapollinen kola, niin ei siinä maistu paskalta. Vaikka tässä lukee, että se maistuu paskalta. Ei siinä, se maistuu laimeelta, kun se on saatanan laimeelta paskaa. Avataan sitä äkkiä. Nyt tää haisee sen vitun pahalle. Saatanan paska kola. Joo. Nyt se on avattu, tää paskakola. Että paskakola on siinä. Ja tänne se kuuluu, tänne suosittelee ostaa tätä kolaa. Sinne kuuluu paskakola saatana.